Yleistuki 1,5 minuutista. Let's go! Uusi yleistuki alkaa siis 1.5.2026. Se korvaa nykyisen työmarkkinatuen ja peruspäivärahan. Tämän tuen määrä on noin 37 € päivässä, eli keskimäärin 800 € kuussa ennen veroja. Mutta se, mistä tapahtuu iso muutos, on tämä. Yleistuki on tarveharkintainen. Se tarkoittaa, että jos sä saat tuloja, tuki pienenee. Esimerkiksi, jos sä tienaat osa-aikatöistä 1000 € kuussa, yleistuki voi pienentyä noin 500 €. Tuloiksi voidaan laskea myös esimerkiksi omaishoidon tuki tai osittainen vanhuuseläke. Sitten toinen iso muutos, eli karenssit kiristyy. Jos sä mokaat kerrankin työnhaussa, voi tulla 7 päivän karenssi. Jos sä mokaat toisen kerran, voi tulla 6 viikon työssäolovelvoite. Eli tuki katkeaa, kunnes olet ollut töissä tai palveluissa riittävän ajan. Karenssin aikana sä et saa tukea. Mut nyt moni kysyy, että kannustaako sitä oikeasti töihin vai tekeekö sitä selviytymisestä entistä vaikeampaa? Toivottavasti sä hyödyit tästä videosta. Tallenna ja kerro kaverille, kommentoi, miten sä selviit.